yanlış şey var. Egesini mutlu oldu. Mixed. Vähän paineet. Kova. Siinä on ulos. Mä en kuule sitä. Puhuuks jotain? What? Konssi? Ehkä. Tai sinne portaan. Konssi tai portaan. Konssi! Konssi sieni! Sielis! Klippaa! Tuomas, klippaa, klippaa, klippaa! Ennen kuin mut tapettiin. B-llä toi saapa mun tolain. Tuomas. Tänne. Nice. Tuomas. Debu, debu! Tuomas! Tuomas! Tällä on vittu lässä.